Parkanon maisemista terve. Täällä tätä on käymässä. Talviset olosuhteet. Aurinkokin saattaa vähän tuolla näyttäytyä. Veli lupas kuvata mun juoksua tuossa pienen pätkän, niin juoksen sitten ja tota, ehkä autolla ajetaan vieressä. Tähän ajaa, iskä jää vieressä ja Jouli kuvaa, niin saa tämmöistä harvinaista kuvamateriaalia sitten juoksusta itselle, jos teen tästä videon tätä tämän päivän lenkistä tai käynnistä täällä Parkanon kotona. Tuolla talo näkyy taustalla tosiaan vielä aurinko vähän pilkistää tuolta pilven takaa. Tänään oli 3-5 kertaa 6 minuuttia treeni. Tein sen noin 3-50. Eli reippaan puolella liikuttiin. Siinä oli tosiaan päivän settiä. Nyt sitten tämmönen pieni kuvailu. Tämmönen feikki kautta trikkikuvailu tulossa.
siihen, joo. Siinä oli Joelin kuvaukset. Vajaa kilometri. Miltä tuntui? Niin meistäkö? Niin. Ihan hyvältä, ei se mitään. Joo, kyllä auton kuskin homma oli ihan helppo. Sulla tai siki tuli. Vähän normaalia reippaampaa. Lenkkivauhtia juoksi, ettei me ihan noin reipasta en normaalisti juokse, mutta näyttää paremmalta kuin juoksu vähän lennokkaamman näköistä kuin pitää vauhtia. Tosiaan tehdään tästä sitten videoita jälkikäteen.